Tervehti teille, hyvät katsojat. Täällä kertoo Omin Silmin studiassa meillä Pagin kansan on suomen karjalainen, karjalan kielen seurah kuuluju, Kuopion ja Joensuun yliopistolon pitkäaikainen ATK-alan professoru, lukuisien karjalan kielisien kniigojen kirjoittaja ja toimittaja Martti Pentanen. Terve, Martti. Спасибо, terve. Jälki kerran sinä olit meillä studiassa Omin Silmin programmassa 6 vuotta takaperin. Pagisemassa karjalaisissa dialoissa nykyään vastauksella uudessa, silti kun vastavai, ihan näminny päivin, knigu painamos pää olet sonnu oman uuden knigan karjalaisi lochkil. Minä piedu kautta olen luginu, ja joku sinul knigu on uudessa 2000 viisi suittunut, kun su karjalan kielen seuraas rubii tätä knigu dielo pidemme ja vedemme edespäin. Ja tämä on 12 sinun knigu. Minä en sotas en ollut. Tämä voi sanoa karjalan kielinen publicistiekko knigu, tässä olla eri vuosinnu valmistunut sinun lehtikirjoitukset eri teemoihin, no kai pyöritään karjalaisissa ympäri, kui tuli mieleen, niin soha yksi kansi nämä kai. Lehtikirjoitukset, ne tähän roita ainoa tilanteen mukaan, kun tulee tarve kirjoittua, on pitää sanoa mitä tahto. Nykyään sitten katselin vähän sen taaksepäin, kun on suittunut äijän kirjoitusta huomain, kun nyt ei olla ihan eri teemoissa, on ainoa tulen samoin teemoin. Sitten duumaitsin pitää nyt panna yhteen tukkuun vähän se kuin jäsentiä sitä. Sitten vie vähän sen täyventellä, kun ne sitten oltaisiin mukaan kuin yhtä kirjoa. Mihin teema tämä knigu on? Mihin ne? Yksi on, kun karjalaiset emme ylen hyvin tiedä, tunne itseä. Omaa historiaa, omaa kieltä. Sitä olen aina oppinut selittää ihan moisia perustiedoloja. No sitten on kieli minun aina olla kielet kiinnostettu. Se on ollut, kaiken ikään olen toisiin kieliin opastunut. Sen tämä karjalan kielikin aina on ylen mieltä kiinnittäin ollut. Sitten on vielä yksi tiedo, kuta mä aina tulen järille, kun minullakin ollaan mieltä kiinnittäjät, ne ajat, mitä tuottaa muamo musteli, kun sun Karjalas oli. Sitten minä jo itse vähän sen terstävuin siihen, kun onko Karjalan historia vaikunut ne eräät vuodet silloin ennen voinoa. Sitten minä tahton sitä historiaa jatkoa äijä loitompi entisen aikaa, ja sitten tahton ennen kaikkea tahton katsoa tuli aika. Ylen interesnoi nimi on Pandu, karjalaisi lochkil. Nykyään puoksi tulee internetas etsittyä, mitä tahtoo Karjalas. Kun kirjoitat sinne sanan Karjala, libo vähän toisiinkin sanoi, saat moni kymmenty tuhattu vastavustu. Ja ne ollaan kaikin hyvin tietää, tarkkaan tietää, ketä ollaan Karjalas, mitä on karjalan kieli. Ja yhtellä ne ollaan kuin ulkopuolisiin kirjoitetut. Erähät kirjoitetaan suomalaisessa perspektiivassa, toiset kirjoitetaan venäläisessä perspektiivassa, ja karjalaiset itse vähän ollaan kirjoitettu. On eräihin kirjoja, tiedän, on Joensuus historian professori Heikki Kirkkinen kirjoitti Karjalan kansan historian. No, vähän on, kun oltaisiin karjalaisien näkökulmassa kirjoitettu, sitten minä tähän sitten opin kirjoittaa. Tässä perspektiivissä katsoo maailmaa kaikkien karjalaiset otskin, kun karjalainen on ellentänyt kainemä voinat, kainemä kielisakon dielot ja muut. Mie pani sinua kirjoittamaan nämis kielidieloluis? Itse lapsen opin pagisimaan karjalaksi, kola saatte pagisin karjalaksi. Sitten meille Suomessa aina sanottiin, kun ei ole karjalan kieltä, on vain karjalan murre. Nykyäänkin, kun Rodnil kysyn, no hyö sanotaan, hyö paistaa murrehtu. Tiettäväni on Karjalan murrehtukin on olemassa. Karjalaiset ei eroteta sitä, mi on murre, mi on kieli. Kuinka rupeat sitä ajattelemaan, habrikuimaan, kun karjalaksi pitää kirjoittaa, karjalaksi pitää enemmän nykyisissä asioissa paistaa? Kielty ei ole käyttämättä kielty, kielty ei ole, kun se ollaan vaikka mennyys ajassa. Kieli pitää, sitä pitää kaiken aikaa
aigua luodie, että sitä pitää kaikki käyttää, kun se olisi olemassa. Eikö se ole vain teoria? Eikö se tämä ellendys, tämä prinsippu ole käyttämättä meille, kun maailma globalisoituu ylenäijällä jälkeen aigua. Ja pienillä kielillä on ylen vaikea pysyä pinnalla. Mibo, se on pieni kieli. Minun mielestä karjal ei ole ylen pieni, kun sota ja kaikki maailman kieli. Karjalan kieli on enkä kolmanneksi suurin kieli. Mibo, viien saan suurimman joukosi on karjalan kieli. Ei se pienos ei ole tässä haettu. Ihan hyvin minun mielestä se voisi olla, kun suosimme kaiken peruskasvatuksen karjalan kielellä. Yhtellä kaikkien pitää ellentiä nykyään toisia kieliä. Millä ainoa vastustetaan, kun sitä pitää sitä karjalan kieltä? No kun ne pitää suomen kieltä, kun ne pitää venäjän kieltä. Se on meidän oma kieli. Ihan hyvin voimme kasvua täysiksi ristikansoiksi omalla kielellä. Yhtellä sit vie voimo bisnessua. Käyvä toisien kerran. Tiion kielen voi olla kiännin yhten informaatiikan julkavon karjalaksi. Sitten yhteen kirjoitin ihan tämä kirja Niskoi. Se on kvantu tsotaitsenda. Se on moinen informaatiikan ala, kuta vie nykyään ei ole käytännössä, kun se ei ole vie tekniikku mukaan kehittynyt. Tämmöisen kirjoituksen kirjoittamisessa se kieli ei ole se suurin vaikeus, se dielo, syväintö on se vaikeus. Ihan hyvin karjalan kieli soveltuu moisenkin kirjoittamiseen. Meillä on hyvä perussanasto, hyvät sananjuuret, kuta mii käyttiä, sit johtoa uuttu tiiollistu sanoa. Kun kieli eläisiä sanotaan, pitää olla, tiedomiehet sanotaan, pitää olla 100 000 pagizijua. Meidu karjalaksi pagizijua sen verran eulle. Eikö tämä kaimene sudri sitten? No moinen luku, kun 100 000 on ihan hiemua nyhtetty luku. Ihan minun mielestä karjalaisia on ihan tarpeeksi. Yhtellä sitä en sano, kun tämän joukon pitäisi pilkkovua pienempi joukko. Ei se minun mielestä sudri mene. Kun minä tuumaitsen, kun se oli silloin 30-luvulla, silloin hän luetti kai skolakniikat, terve luettiinkin hyvät kniikat, minä niille olen lukenut. Ei se, moisen ihan hyvin voisi luetia, kun olisi vain tahtoa siihen ruotoon. Sitten olisi meille skolakniikat, voisi myös skolan käydä karjalakseen. Tätä Venäjän opastussysteemiä katsonga, se on noko meille jää luodimatta kai. Se kui tahto vai perheessä kerholoissa voisi tiettävänä antaa omiin lapsiin opastusta omalla karjalan kielellä. Onko Suomessa teille moinen mahto luodia peruskasvatus karjalaksi? Tällä aikaa toina vie ei olekaan. Se, minun mielestä se on tahton kysymys. Kun ollaan tahtoa, sitten on mahtoa. Kieli kehittyy tarpeen mukaan. Se, tässä kahden jalalla astuta vuorotellen pitää olla se opastunut niikan luojinnan tarve ja sitten kehittää kieltä, kun se venys tarpeen mukaan. Olet tässä kirjoittanut äijän karjalan kirjukielen luendas 30 vuosina ja kirjoitat tuliedu karjalan kirjukieltä. Mibo sinun kantu tähän kysymykseen on? Kirjukieli pitäisi olla. Eihän niin Suomessa eletä. No tiettävänä murteet onkaan. Yhtellä se kieli rupeaa nousemaan, kun toratti tarpeeksi ja sovitti kirjukielessä. Eihän venäjänkin opastunut niin kuin kirjoiteta 50 murteella. Se on ihan käytännöllinen tieto. Pitää sopia kirjukielessä, kun kutamalla kirjoittaa moiset tekniset. Voi ruveta sitten kauneen literatuuruakin kirjoittamaan. Kirjukieli pitäisi olla, kun voisi kirjoittaa nämä opastuntokirjat. Esimerkiksi tätä tietotekniikan kirjoa. Tehnillistä kirjoa. Ei ole tolkkua ruveta sitä kirjoittamaan moneen kertaan viiden murteelle. Loppu olet asettanut vielä pahoin ellentyksen sanakniigaan. Kuinka sinulle tuli mieleen vielä tämä kniiga lisätä? Karjalan kielen yhteyksissä nämä sanat ollaan vasta tultu. Ja niille sanoi käytetä poliittisen muonituksen, sanoisin. Tässä sanakniigassa opin esimerkiksi selittää
mitä se sana muka kuin alun perin on tarkoittanut, mitä sen pitäisi tarkoittaa, ja sitten kui sitä käytetään. Kuinka selittäisit etnokulttuurisanana? Mittuinen se on sinun mielessä? Se etnokulttuuri minun mielessä, kun sitä käytetään, sillä mukaan kuin karjalaiset kiinnitetään loittoni ja mennyt aikaa. Sitten sille annetaan ellendiä, kun tämä on mennyt kulttuuria. Tämä ei ole eläjiä kulttuuria. Sentä karjalaisilla ei ole osua arkieläjässä. Sitten minun mielestä ihan voisi olla vaikka karjalaista kulttuuria kuin on venäläistä kulttuuria. Ei mukaan kuin karjalainen kulttuuri on etnokulttuuria. Tämä книгу sinulla on kirjoitettu ennen kaikkea nykyaikaisille lukijoille. Mitä sinä tahtoisit, kun hyötäisi suodasta ellendettäisi? Vaikea kysymys yhtä kertoa. Vastattakaa, voisin vastata Zinaida Dubininan sanoilla, kun myö emme ole toisi huonommat, että karjalan kieli pätee kaikkeen. Miksi sinulla kai tämä pidää? Tämä on hyvä kysymys. Yhten juttuun voisit kysyä venäläisen, mitä sinulla venäjän kieli pitää. Se on, kun ollaan vanhemmat, olla karjalaiset, se on maamon kieli. Ja se on oma kieli. Tiettäväinen ruoto puhuvat raavoin toisille kielille, suomeksi tai opastin anglien kielelläkin väkiäijän. Ja toina olen velkoa esituotteluille tässä karjalan kielessä, pitää sitä vetiä eteenpäin. Anna, lykystää sinua nimissä kaikissa karjalan kielen kehittämisdeluissa. Спасибо suuri tämän kertaisessakin paginas. Спасибо uudessa книгас. Спасибо, kun piesit meille käymään. Tule vielä. Спасибо.